Taas ollaan askissa. Taas vähän luotettava pitää mikkisysteemi. Mutta taas tästä volasta en ole varmaa, että kannattaa laittaa palautetta. Tuossa vaan kun starttailin softa, niin kieli oli vaihtunut saksaksi, mutta ajattelin, että eihän se nyt haittaa. Tässä ollaan kuitenkin 7 vuotta opiskeltu saksaa, sanoisin, että edelleen vielä Wartensia ja Blind Automatisch setsen sieltä ja Wartenia tohonkin, mutta siis 7 vuotta on saksaa opiskellut, mutta voi kertoa, että tämä kompetenssi ei ole siitä huolimatta mikään järi häävi, mutta kyllä tässä nyt varmaan nyt oikeisiin ruutuihin osuttaa ainakin useimmiten. Sanapa vähän erhööheniä tuosta. Erhööheniä, kun on tällainen semihyvä. Tämä on Mitgen sieltä. No. On Geltopf. Sekä on potti. Kai se sitten on. Aika hyvän näköinen. Floppi, mutta ei nyt niin kuin mikään tällainen niin kuin elämäntilaisuus. Näytetään nyt kuitenkin, että meillä olisi niin kuin hyväkin. Vähän ikävää, että kyllä lyödä pitää. Joo, siis kyllähän tässä nyt varmaan no. Kisat painetaan, mutta sillä lailla niin mielellään vähän matalammalla profiililla, mitä nyt pari päivää, ettei käy liian kalliiksi. Tähän pitää ottaa free cardi, joo, ja myös osua. Tuolla kevarttaa. 18.88, eikö se ole aika täsmä? Jopa 21.22. Ihana. Siitä niin. Oho. Nichts Eigen. Siis Nichts Eigen, tarkoittaako se, ettei se näytä? Eikö se maksanut? Ainakin jonkun verran tuossa kalkut lisääntyy. Olisiko tuo suoralla sitten ottanut, jos nyt katsoin ylipäätään oikein tuon homma. Tähän päästään shippaamaan kaikki. Mielellään joku kippailisi kans vähän ennen floppia, en nyt haluaisi mihinkään nelikätiseen floppiin tässä joutua. No niin, kivaa. Tuolta kippattiin. Have-notilla, jos on vaikka tuplahan ja sekin kippas käy. Ja sitten saadaan heads-up-potti, niin tää meni niinku elokuvissa. Kuollutta rahnaa keskellä ja. No se. Ai ja sieltäkin kippaa. Kyllä se vaan. Siellä on herran pelko on selkeästi heti puserossa. Alan pelaan tästä lähin pelkästään saksankielisellä softalla. Ja tää homma toimii näin hyvin. On ylhäällä aika hyvät, alhaalla vielä vähän paremmat. Tai siis ylhäällä aika paskat, mutta että kun kaksi limppaa, niin se kävisi kyllä, ellei tuo isolaittaa tuo putto, niin teipä isolaittaa. Kyllä on aika hyvin biitattavia pelejä kyllä, ei tässä nyt niinku luulisi. Ei tässä nyt niinku suurta vaaraa luulisi olevan, ja totta kai ukko sitten. Toivottavasti se ei ole herännyt naululla, koska tämän pitää lyödä kylkeen. Tähän pitää lyödä sen verran, että se katsoo, että se olisi jotain fold equityä tässä. Ja toisaalta sitten, kun mulla on pelkkiä isoja kortteja tähän kohtaan, saattaisi olla iso jonokin. Vittu, annanko otsit? Annanko pojalla otsit vai taisin antaa? Pakko tohon on kyllä tuupata. Eihän tää hyvältä tunnu, mutta ei hyvältä tunnu eikä varmaan myöskään näytä.
Mitä sillä on? Okei, eli sä oot ihan paskoilla tuon flopin kiinni. Koska noin otsit. Otsit ja sitten turnilla sen oli pakko maksaa. Oli kieltämättä aika spekulatiivinen tuonaan toisen se flopin move. Tää pelkästään kiinni tohon noin. No, ei siinä. Nousille rahnat. Erhöhen. Mut joo, kyllä se niinku, tossa ei niinku tunnu hyvältä sen niin se puskeminen, mutta että siis yhtä lailla vihulaisella voi olla vaikka rouvat, pamput, tuolla ristivedolla, niin en halua antaa yhtään ilmastokorttia. Okei, saatan ehkä vetää neliauttista joskus, mutta so what. Et kuitenkin pitää pelata ilman pelkoa puserossa, niin. Mitä tää tehtiin? Mä varmaan painoin ne floppia. Se on safe betti. Niin, sitten niinku siinä oli se 30 sekkaa siinä niin lennon aikana, niin sen jälkeen tuli kaikki paska kuona-aineet ulos, sieltä tulee. Taidokas kärkisetti. Niin. Kaikki paska tuli ukosta ulos ja sen jälkeen ei mitään, että niinku ihan vaan yhtä maalia vegasiin, että ei ollut niinku minkäännäköistä huolta huomisesta. Ja sitten oli sen niin se, ja käy, noin. Sieltä se nolla auttinen. Ai, no okei, no yksi auttinen, mutta käy, noin. Sinne niin, nooselle. Käy. Annetaanpa tuossa vähän siimaa. Siimaa, mutta siinä oli aika paljon se louhi tuohon. Mä kippaan tän. Ei tunnu hyvältä. Mut niin. Mä suntsuu painaa tuolta. No, on kyllä paskat, mutta pakkohan tuolla nyt on. No pakko ja pakko olisi tuon varmaan voinut kippakki. Kippakki. Laitetaan tällainen pieni selvittävä. Selvittävä. Tässä tollanen, että se on vähän vittumainen tuolle suntsuulle. Se pitää ottaa se rattalla kiinni. Ottaa se rattalla kiinni, mutta jos tämä tenkerä nyt painaa tuolta kaikki. Tähän siihen pitäisi sitten. No rattalla sen pitää ottaa kiinni. Jos sillä on nutsit, niin sitten sulla on nutsit. Ei siinä auta. Auta muu kuin mennä poikki sitten. Poikki sitten. Itsellä on ainakin tuota 10 tuossa blokkerina. Blokkerina ja. Katsotaanpa. Ai, tuli liian nopeasti. Joo, kyllähän siellä nutsit sitten oli. Oli vielä aika hyvätkin nutsit, kun parani vielä turvilla. No joo, mutta siis. Tuo oli vähän ikävä spotti. Ikävä spotti, olisikohan tuon voinut. No siis varmaan halvemmalla en olisi kyllä päässyt. Ja tuossa ehkä saatit kuitenkin niinku turnilla sen, että kuitenkin joutuu jo silloin. No joo, en tiedä. Tuohon olisi jopa tasuri molempiin. Tästä tasurijuna. Kaikki. Tasuri, pappa, rekka, noni. Käy. Ranska. Saksa. Mitkä muut tulee tasuripapparekka? Koska otetaanpa pieni tällainen niin kuin, kuljetusajoneuvo tähän. Kuljetusajoneuvo.
Ranska, Irlanti, Saksa, Slovakia, Kroatia, Portugali, kyllä sekin vähän haiskahtaa. Sekin vähän haiskahtaa niin kuin kuljetusajoneuvon osalta. Tasuripappa. Jumalauta. Nyt menee kaikki poikki. Ainakin nouselle ei muuta, mutta otetaanpa tuohon mä nyt niinku haluan niinku kaksi sellaista tasurin varmaa, mikä on bänkkereitä tuohon. Näin molemmat tunne. No mutta pitää kuitenkin tehdä se yksi pitkä tuohon. Katsotaanpa nyt. Pelataan tämä hetkinen. Tengren painaa kylkeen. Meillä on niin hyvät, että mekin joudutaan painamaan vielä tähän. Tähän kyllä. Tengren on ollut kyllä aika passiivinen. Passiivinen, mutta että tätä vastaan päästään vielä nivaskaa, jos tuo olisi painanut kylkehän ja sieltä kärkisetti kato. Ja sieltä painetaan alle ja käy, noin. Halleluja. Nouse. Aijaa, no niin. Toihan käy. Sieltä tuollainen reipas Keiskongi, mutta niinku mikä tuo alleajo oli tuossa, niin sitä mä en ymmärrä. Ymmärrä kyllä lainkaan, silloin pitänyt ottaa vaan check-callia, jos nous olisi jostain syystä ollut jollain jonolla tuossa laukalla, mutta hei, nyt on taas rahaa, kun korttipöydästä voitettiin, niin painetaanpa pikku papat tuohon. Kroatia, Portugali. Eikö se nyt ole aika vähän maallinen kuitenkin defaulttina? Vähän maallinen default. No Italia ja Espanja vasta onkin. Italia ja Espanja. Kaikkiin äksä. Belgia voi olla vaan niin paska. Se olisi hauskaa, että olisi niin kuin sellainen pitkä rekka, mikä ratkee tuohon yhteen äksään sitten. Tuo painetaan kylkeen. Nyt on, että joko kipataan tai naulojen pelossa. Joko naulot tai ei. Päätetään, että ei. Ei ole naulossa. Taisi olla. Ai. Pata. Käy, noin. Nouse. Ai. Kietämättä puoli tänne facepalmiin. Mut siis joko tai. Ehkä niinku tuntematon vastustaja olisi pitänyt olla siis instakippi, mutta Turillahan ne nousitkin seilaa näköjään, että oli kieltämättä aika nästi. Pelaa satasta ja 200 pääasiassa, niin silloin kyllä on parempi olla myös valmis häviämään, että vaikka niin kuin pärjäiskin peleissä, siitä huolimatta niin pitää kuitenkin olla aina siihen valmis, että turpaan tulee, että on kuitenkin korttia. Aika hyvän näköinen räppi tohon. Räppi tohon ja tohonhan sitten mennään varmaan. Varmaan kyllä. Jos Simillä on samanlaiset laput, niin ne halutaan pakka. Tai tuolla on toi päistä auki tuohon tuolla ylipari tuolla donkkilokolla. Ja, oho, toivottavasti tuolla Simillä on valmis peli. Donkkilokolla on myös valmis peli ja itse päästään vetämään vaan no silloin alapää, mutta käy, eikö niin, Kevin?
Nouse! Sieltä se tulee. Alkaako siis se, niin se areenan se, niin se Brexit-lähetys puolelta vai puolelta? Kumpi se on? Kumpi se on, niin siihen voisi vähän tähtää tämmöisen striiminkin kanssa, että siis niin kuin Lapasestahan on lähtenyt ajat sitten tällä striimin pituus. Tässä Rikolla painaa minimit tohon käytännössä. Käytännössä ei olla, ollaan sen verran diippeinä, ettei voi oikein niin kuin näyttää kättänsä lyömällä neljänteen, otin siihen Installa kiinni ihan mut siis kolmosta ei oo paino vielä nopeasti, niin tohon pieni kylkimyrkky pyritään välttyä ongelmilta. Täällä varmaan niin kuin, ei ole mitään muuta kuin ongelmia. En usko hetkeäkään, että tuolla on kolmonen. Kolmonen, siis siellä voi naulaa vähän jeesaa aina. Aina voisi painaa jo pienet tuohon alle, niin että kaveri pääsee sekomaan, jos se haluaa. Ja kolmosella se ehkä joutuu tuon maksaa. Ja Riverillä, jos Riverien, oho, paino siihen kaikki, pääsi sekomaan. Seko, ja käy! Nouse, sekoaa! Sieltä niin Rikolla, kaikki käy! Annetaan sitä siimaa ja laitetaan se kouluun. Silkkaa koulua. Ai. Noin ne niinku inducer betsit parhaimmillaan toimii. En oikein tossa nyt ryhtiä. Vähän paskat naulat. Paskat naulat, mutta mennään jos joku haluaa mennä. Tää pitää tietenkin ottaa. Tää pitää ottaa ja vielä otetaan tosta. Semi hyvä 8 jopa. Meillä on toi 7 tossa. Tossa niin Dogon mun mielestä nyt niinku pitäis kyllä tsekkaa toi meille. Eipä tsekkaa. Se on 12,5 niinku haiskattaa. Miltähän se haiskattaa? En mä oikein tiedä. Otetaanpa kiinni ja katsotaan mitä se sanoo Riverille. Seiska ja toi. Rouvakin olisi itsellä vähän niin kuin pelokkaan näköinen toi toisen lyönti. Mä taidan kyllä iskeä tohon. Silloin todennäköisesti ihan paskat. Tai että se yrittää jotain settiä valuttaa tohon. Jos se on suora, se ottaa kiinni. Eiks niin? Ellei jos suoraan ei pysty ottaa kiinni. Jos ottaa, niin hats off. Nouse. Ich bin zurück. Who are the fish ottaa nyt varmaan vähän liberaalia three-bettiä tuolla ylhäällä. Reippaan itseluottamusboostin myötä.
Ei muuten ota ainakaan nousulta nyt enää, kun tuo donkki pääsi jo tuohon alle. Ja voin kertoa muuten sitten videotuottajalle, että tämän jakson highlightit on sitten pelkkää korttia eikä mitään paskajauhamista. Koska tässä nyt kuitenkin ollaan, tässä ollaan oltu aika ytimessä nyt. Näitä kortin kanssa siis aika vähissä on ollut niinku sellaisia ihan paskat pleit. Ihan paskat pleit, että niinku varmasti on niinku elämässäni pelannut paljon huonompiakin sessioita.